Morjesta, mä oon Ridanpää Jussi Energy Illasta ja juonan Energy Party Rock Livea, mikä siis lauantaina Oulun Tivolissa. Huikeet bileet tulossa. Siellä on Mikael Gabriel, on Red Drama, siellä on Energyn aamupojat, Energyn viikonlopusta huikee DJ Dosse. Tuottaja Jääskeläinen nähdään myös ja mä ajattelin, että mennään moikkaamaan tuonne Jääskeläisen huoneeseen. Siellä pitäisi olla nimittäin Anssi Honkanen Energy Aamusta Janin kanssa palaveeraamassa ja katsotaan, että no ei ne kundit nyt ainakaan täällä. Ootteks te... Mitä te teette? Mitä? Ei kun me... Treenataan tässä. Tsekattiin noit... Herri... DJ-settejä, niin tota... Lokapiipolla. Tää pitäis olla tää. Miks nää vaatteet? Mä soitan tää biisi. Älä Jussi häiritä tota tuota seuraa. Älä nyt häiritä. Älä nyt sitä... Teette, miten tää liittyy Energy Party Rock Liveen? Me tsekataan DJ-settejä, me pois nyt. No niin. Pistä se.